Mennään vaan. Kyllä me pärjät. Mennään vaan. Your back's fucked. You shake. Yeah, and I think that in general in the sport the shoulders are the well. It actually depends on. Yeah, but everything's fucked up when you want it. So you don't need to play with it, you just do it. Because otherwise you are spending all day cleaning shit and not getting any dog driving done. This is what I have been done and learning and doing and trying to be as good as I am driving safaris with my dogs. And seems to be that we cannot do it anymore. Mestareitten aamia. Ei. Semmoinen kelluva systeemi. Ei. Tai jos laitetaan... Näilläpä me sitten. Kerro, jos pystyn jotakin sillä lailla. Jos reki menee nurin, niin sitä ei päästetä irti, vaan sitä pidetään kiinni. Mikä taas varmaan on johtanut semmoiseen elämänasenteeseen, että täysiä pää ja paarella pois. Perhana minun suojelusenkelit on ollut kiireisiä. Niillä on ollut hoppu.